Arne ei turhaa kiertele, siitä vaan suoraan liposta ylitse. Nyt sieltä pitäisi alas tipahtaa. Johannessen, light Fulton tuo points 2009. Kjell Magne Rimstad seuraavaksi Tjeran autollaan. Vähän tuolta vasemman kautta. Kjell Magne poistuu sinne Pälkäneen lipan taakse. Toistaiseksi ihan kohtuullisesti kääntää myöskin hassuun kulmaan tossa, ja kun näkee tuon portin, niin tajuakin, että nyt onkin käännettävä jo taas toiseen suuntaan. Nyt vetää poverilla ja tulee takaisin tassulleen. Kaikki kondiksensa vihreät liput ylhäällä, ja sieltä saa Mikael Jonsen luvan lähteä rinteeseen. Ja tuonne puoleen väliin ainakin Pegasus laulaa ihan kivasti. Katsotaanko miten tämä loppupuolisko sitten lähtee rullaamaan. Ja Mikael Jonsen, Pegasus auto, Järhen tavarat. Ei mitään probleemaa tuohon puoleen väliin asti. So you don't want to go too fast down. Ja Vaasosen Tuukka suorittaa myöskin radan todella pilikootin meno. Nyt siellä rupeaa röpisemään, en tiedä sitten homma taas taitaa olla siinä. So, unofficial results to Unlimited class. Winner of today, Arne Johannessen, points 2009. Second is Mikael Jonsen, Pegasus, points 1631, eli 1631. And third position Pälkäneen rinteeseen. Ja Haatella ei ainakaan tuohon puoleen väliin mitään probleemia.
Ai, se oli niin lähellä. Hate saa sieltä mielestäni kuitenkin tuo ja saa luvan backrussi painaa pedal to the pedal. Oi. Hipun aikaa sai pelätä sitä, että tuo käännähtää vielä katolleen tuo, mutta backrussi ottaa vaan pikkuisen pakin noin 20 metriä alarinteeseen ja sieltä uudella kimmokkeella sitten ylös. Ei taida riittää ja mielestäni se on, että siinä vaiheessa kun otetaan se toinen pakki, niin siinä vaiheessa homma alkaa olla sitten siinä ja nyt.